joten hyvää aikaa on kiertää osastoja. Matkossahan siis 270 näytteille asettajaa ja yritystä, joten katsottavaa ja nähtävää kyllä riittää varmasti. Yleisön jäsenille kanssa hieman kertauksena säännöistä, eli tässä tosiaan Volvo Operators Club kuljettajakilpailu, jossa aamupäivällä aloitettiin pyöräkuormaa ja tehtävällä, ja nyt ollaan kaivukoneen osiossa, eli tässä on tehtävä sitten kaivukoneella siirtää noita palloja kartioiden välillä, ja käytännössä aika ratkaisee ja virheistä tulee sitten aika sakkoa. Lisäksi tuossa on sellainen niin sanottu jokeritehtävä, eli siellä viimeisen pallon vieressä siellä on kananmuna, minkä jos onnistuu rikkomaan, niin sitten taas vastaavasti hieman vähennetään sitä ajasta sekunteja pois. Volvo Operators Club on kuljettajakerho, johon voi liittyä kuka tahansa kuljettaja, riippumatta siitä, millä merkillä ajaa. Ja yksi osa tätä Operators Clubia on nämä kilpailut, joita me järjestetään messuilla ja konepäivillä. Tämän päivän kilpailun kaksi parasta pääsevät sitten ensi kuussa järjestettävään kansainväliseen finaaliin, joka pidetään Ruotsin Eskilstunassa. Ja sinne finaaliin valikoituu sitten muiden maiden finaaleista lähemmäs 20 maasta osallistujia. Ja jäseneksi tähän Operators Clubiin voi liittyä meidän nettisivujen kautta osoitteesta www.volvoce.fi. Teemu, miltä tuntui kaivukonetehtävä? No ei se nyt kovin hankala ollut, mutta parasti riitettiin, katsotaan hyvin. Juuri näin, kiitos. Miltä tuntui pallon käsittely tällä kertaa? No jännitti vähän sen, mutta siinä se meni jotenkin. Katsotaan mitä tulee tulossa. Miten vertaa tuohon pyöräkuormaan tehtävään? Oliko tämä helpompi vai vaikeampi? No jokaisessa on maiten hyvät huonot puolet. Ehkä toi oli pikkasen helpompi, mutta no. Katsotaan mitä tulee. Teemme näin. Kiitoksia. Kaikki irvistää. Seitsemän on niin kuin aloittanut pyöräalustaisella kaivinkoneella työskentelyn, että sitä ennen on kaikenlaista muuta maansiirtotointa pienoissa kuorma-ajilla ja poppareilla ja joo, sen semmoista kaahailla. Mä oon töissä BKK-rakennuspalvelulla kouvolalaisessa yrityksessä, tehdään sähkölaitokselle, sille paikalliselle, niin kovasti kaikenlaisia kaapelinkaivuu töitä ja kone, jolla pääsääntöisesti asiaa hoidan, on Komatsun 18-tonninen pyöräalustainen värkki. Menihän se joo hyvin, mutta kyllä mulle niin kuin sellainen kutina jäi kummastakin suorituksesta, että mulla olisi vara pienellä reenillä parantaa kumpiakin aikojaan. Että pientä sähläämisen makua siinä omalle jäi ja kisajännitys oli hyvinkin voimakas tuossa ensimmäisen suorituksen aikaan. Kukaan sun jalka ei meinannut tehdä enää yhtään mitään yhteistyötä.